Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla on hiukan kuulumisia. Kevät edistyy, ollaan nyt maaliskuun viimeisessä kolmanneksessa. Kelit on ollut vähän vaihtelevia niin kuin keväällä yleensä. Joinain päivinä on ollut ihanaa auringonpaistetta ja tuntunut siltä, että oltaisiin jo melkein huhtikuussa ja sitten yhtäkkiä tulee 5 senttiä lunta. Vaikka ollaan täällä 1A kasvuvyöhykkeellä ihan lounaiskulmassa, niin kyllä se takatalvi tännekin on ulottunut. Makuuhuonetta ollaan rakennettu vuoden alusta alkaen ja siitähän on 2 jaksoa jo ilmestynyt ja varmaan siellä joku jo odottaakin, että missä on 3. jakso ja tuleeko se ikinä valmiiksi. Ja huoli pois, tulee kyllä. Tässä on vähän ollut monenlaista. Janne on ollut esimerkiksi nyt kiertueella maaliskuun alusta. Ei siis toki joka päivä, mutta siinä on kyllä mennyt arkipäiviä ja viikonloppuja. Itse aloitin samaan aikaan taas opinnot, joten tässäkin on 2 syytä, miksi kaikki on kotona nyt vähän hitaammalla vaihteella. Ei välttämättä ole arkena sitten jaksanut, kun viikonloputkin on mennyt vähän niin kuin ohi. Ylhääkalliolla vieres monta ystävää, miettii elämää norsuselässä. Alhaalla järven pinnalla kuljoit vedessä näin. Kalliolla vieres monta ystävää, miettii elämää norsuselässä. Alhaalla järven pinnalla kuljoit vedessä näin. Kaikki hyvin vaikka yksi meistä tuntuu tulla perässä, nousu selässä, kyydin huomiolla yhdessä aina eteenpäin. Samaan aikaan tässä on sitten tosiaan ihan kevätkunnolla alkamassa ja alkanutkin ehkä joiltain osin. Ensimmäiset chilithän laitoin jo tammikuussa. Siitä taisi jossain videossa pieni pätkä ollakin. En ole mitenkään erityisesti mitään kasvimaa- ja viljelysuunnitelmia nyt jakanut, mutta on tulossa niitä chilejä. Tomaatit on laitettu ja monenlaista muutakin. Niitä on laitettu. Meillä on kotona sisällä on tämmöinen taimikasvatushylly. Se on oven takana, ettei kissat sinne pääse, koska meillä on vähän kokemuksia siitä, että Pekka-kissa käy tonkimassa tai pissaamassa tai kaatamassa viljelykset ja se ei ole kiva juttu. Sitten sieltä on jo lähtenyt tuonne meidän vähän tehokkaamman lampun alle. Meillä on semmoinen viime vuodelta video, missä rakennetaan toi taimikasvatus. Mikäs tämän nimi? Taimikasvatuskuutio. Ainakin se on mystisen näköinen, kun sitä lähestyy ja valot on päällä. Niin siellä saavat vähän lisää valohoitoa. Osa toki jää siltikin vielä sisälle. Sitten daaliat ja gladiolukset. Nekin tässä alkaa olla aika aloitella sisällä, että saa sitten vähän nopeamman spurtin kuin suoraan ulos laittaessa. Ja kasvihuonekin on jo niin lämmin, että aurinkoisina päivinä jo kattolukutkin aukeilee, kun siellä on niin lämmin. Eli sielläkin on jo semmoinen hyvä ilmasto kasvattaa jotain. Ja remonttirintamalla ollaan tosiaan tehty aika pitkälti makuuhuonetta. Vähän olen sooloillut muihinkin juttuihin, mutta siinä on yritetty pysyä, että saataisiin sen pintakäsittelyt valmiiksi ja päästäisiin sinne makuuhuoneeseen. Mutta niin kuin sanoin, tässä muut arkielämän osa-alueet tulee remontin tielle. Kyllä se sieltä tulee ja kyllä pian tulee ja sitten 3. osa makuuhuoneen remontista. Vähän jäi materiaalia siitä yhdestä vaiheesta, niin että ei mene materiaalit hukkaan, niin aloitin sitten yksinäni myös vähän verantaremonttia. No ei nyt varsinainen semmoinen niin kuin iso remontti, että se on vähän sellainen pinta. On harmittanut, kun veranta on sellainen aika
No, veranta on vähän semmoinen kerrostalotyylinen, että siellähän on tietenkin ihanasti ajateltu, että kun laminaatilla ja levyllä pistää seinät, kato ja lattian, niin tulee hieno ja siisti ja tavallaan se onkin, jos semmoisesta tyylistä tykkää. Sitten kun siinä on vielä ne vaihdetut ikkunat, semmoinen iso kerrostaloikkuna, niin jos tänä kesänä saataisiin vaihdettua sinne niitä vanhoja ikkunoita, mitä on löytynyt, nekin sitten ensin kunnostan. Mutta se, mitä nyt olen tehnyt verannalle, niin on toi lumppupaperointi. Eli toi tasainen levy, niin sitä en ole lähtenyt ottaa pois, koska toi luultavasti jossain vaiheessa rakennettu uudelleen toi veranta, kun veranta on muutettu asuinhuoneiksi, niin voisi olla, että siellä on runko aika nopeasti vastassa. Niin se levy nyt vaan saa jäädä siihen ja se vähän niin kuin maskataan näyttämään vanhemmalta. Siihen on tullut nyt lumppupaperi, savimaali ja sitten tulee vielä roiskekuviointi. Kyllä se varmaan edistyy tässä muiden projektien ohella, mutta onhan se kiva, että sekin vähän tulee kivamman näköiseksi ja oman näköiseksi ja ehkä vanhaan taloon sopivammaksi. Luulen, että sitten ne vanhat ikkunat tekee sen viimeisen silauksen siihen. Ja sitten samaan aikaan, kun on makuuhuonetta tehty, niin on edistetty myös eteistä sillä tavoin, että eteinähän tavallaan on valmis. Lamput puuttuu, ne pitäisi laittaa joku kerta. Mutta siinä on vielä noin funkkisovet ja niistä meillä on vähän ollut sellaista erimielisyyttä, että Jannehan tykkää, kun niistä tulee valoa, kun niissä on lasit. Se on ihan totta. Mutta yhdestä meidän nuorin lapsi jo juoksi läpi, ei onneksi käynyt mitään. Ne ei ehkä tuohon vanhan talon tyyliin sovi, niin me ollaan nytten vaihdettu tosiaan se meidän makuuhuoneen ovi samalla rempan yhteydessä ja sitten olen haalinut siihen ovia. Et ne pitäisi kans pikkuhiljaa kunnostaa ja vaihtaa oviaukko kerrallaan, niin siihen saadaan sitten se tyyli, että katsotaan, jos seuraava olisi toi verannan ovi. Siihen itse asiassa siis aivan upeasti tiesin, että meillä on ovia vintissä ja käytiin sitten sieltä hakemassa, niin se on semmoinen ihana lasiovi ja sattumalta samaa tyyliä, niin kuin mallia ja vuosikymmentä, semmoista noin 100 vuoden takasta kuin noin
mun muualta hankkimat vanhat ovet. Että kiva tuuri kävi siinäkin. Sitten ollaan ihan vaan elelty meidän tavallista saaristolaiselämää. Pitää ruokkia itsensä ja lapset ja kanat ja ihmetellä kevään edistymistä ja miettiä, että onko meillä jotain erityistä tälle vuodelle. Semmoinen ehkä on, että tänä vuonna otetaan vähän löysemmin. Tietenkin tosi hyvin näkyy löysästi ottaminen, kun samaan aikaan remontoi 2 kohdetta ja pistää satoja taimia, mutta otetaan sillä lailla löysemmin, että ei tarvii niitä kaikkia kasvipenkkejä perustaa ja ei tarvii kanalaa ja ulkoaitausta tehdä. Nämä on ne syntyneet 1. joulukuuta. Nyt sinne kasaan tuo musta kana. Joo, mustaa ehdottomasti kana ja näistä 7 3 on ainakin kukkoa ja 4 on ehkä kanaa. Yhdestä meillä on oikein varma. Mutta nämä syntyi 1. joulukuuta ja nyt on 1.3. Eli he ovat 3 kuukautta vanhoja. 12 viikkoa. Ennen vähän enemmän kuin 12 viikkoa. Valtava kokoisia. Ei erota melkein enää tuota emoa tuosta samanvärisestä tipusta. Äkkiä katsottuna aika samankokoisia. Lampaissa ollaan nyt siinä vaiheessa, että ollaan pistetty semmoinen niin kuin pausenappi päälle, että jos jostain ilmestyy lampaita, kävelee vaan pihaan. Kodittomia lampaita ilmestyy, niin sitten ruvetaan toimimaan, mutta ei nyt aktiivisesti olla hankkimassa. Ne on haaveissa, mutta nekin vaatii niin paljon sitten sitä aitausten rakentamista ja talviruuan miettimistä sitten kuitenkin jo tässä kesäkauden aikana, mahdollisia sisätiloja sellaista, niin jos jostain ilmenee, ruvetaan siihen hommaan, mutta ei ruveta aktiivisesti sitä tekemään. Ja kiitos, jos jaksoit katsoa nämä keväthöpinät ja kuulumiset. Pistä kanavatilaukseen, blip blip, niin sitten saat ilmoitukset seuraavistakin videoista. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!